Moikka vaan taas kaikille ja sanotaan nyt hyvää pääsiäistä. Mä oon mennyt pääsiäinen tässä ihan sivusuun oikeastaan, että ei ole tullut toivotettua teille hyvää pääsiäistä, mutta tehdään se nyt parempi myöhään kuin ei ollenkaan, vai miten se meni. Me ollaan tosiaan nyt täällä navetan parvella ja tuolla noi puulavat odottaisi nyt sitten kuskausta tänne parvelle ja nyt tää on sitten vähän raivattu tilaa sitä varten, että saatais ne lavat tänne mahtumaan tosiaan, kun noi on ihan kuivaa tavaraa, niin tuolla ulkona tarvitsee nyt sitten enää kuivatella. Tässä nyt tosiaan Timo on tuon pudotusluukun otti tuosta pois, laitetaan siihen tuollain vaneri päälle siksi aikaa, että kun tosiaan tonne pitäisi tuollaiseen kulmaan, niin noi lavat saada ja se ei oikein onnistu mulla kuin tuolla pumppukärryllä, niin tartti toi luukun kansi ottaa tuosta nyt sitten pois, se on niin paljon korkea toi pumppukärve, siitä ylittä olisi mennyt, mutta tuosta vanerista kyllä nyt pääsee. Tällainen olisi tää paikka nyt sitten täällä, niin pitäisi saada. Täällä on vanhoja. Tää on nyt kaksi. Joo. Täällä kaksi jo onkin. Ei mennyt kaikki puut, mitä täällä oli, niin viime talven. Sitten päästään jatkamaan videohommaa ja tätä puulavojen tänne parvelle kuskausta siellä pikkasen tässä alapuolella olevassa karsinassa ne kolme vasua, niin vähän hätääntyvät vissiin sitä meteliä, mikä tästä tuli, kun tai sitten sitä, kun tuon luukun otti tuosta pois. Täytyy yrittää tää nyt sitten varovasti liikkua, ilman turhia meteleitä. Timo tuohon kaksi lavaa nyt sitten tuohon raktorille ja toi. Mä olin tuolla vasujen tykönä silloin sitten, niin niiden turvana ei ne siitä sitten enää ollut. Kyllähän ne on tottunut siihen, että täällä parvel raktori kuljetaan, kun noita peräkärryjä kuskataan, mutta nyt ne vissiin sitten luukun poisottoa tuosta hätääntyvät. Tää kamera nyt sitten tässä kohtaa silleen. Näki sitten, miten me toi siirretään. Thank you.
siellä toisella puolella. Tuossa on tuo harjalta. Rivissä, mutta tää on nyt sitten tällainen pienempi lava. Tässä on vaan tota kaksi riviä noita klapeja. Se mahtuu nyt sitten tuohon. Jos sitten ihmettelet tai olisitte sitä mieltä, että kyllä tuohon isompikin lava olisi sopinut, kun jäi noin hyvin tilaa. Mutta kun toi turvekarri pitäisi tähän tulla ja sitten tästä pitäisi mahtua näin kulkemaan, kun se turpeen pudotusluukku on tossa noin. Sen takia tässä nyt tämän tilan kanssa täytyy olla vähän tarkempana. Nyt sitten niin niitä loppuvia lavoja pitäisi tälle toiselle puolelle. Katsotaas kuinka käy. Thank you.
Tonne menee vielä pari ja sitten tähän kitsaan. Thank you.
sitten jos joku meinaa, että olisihan sitä tilaa tuollakin, vaikka millä mitä minne saisi paljon helpommin, niin kerrotaan nyt sitten sellaisille katsojille, että kun meillä on noita eläimiä, niin tänne tarvitsisi sitten saada niiden kuivaheinät sekä oljet. Että toi tila tarvitsee sitä varten säästää. Joku kuitenkin sitäkin ihmettelee. Minkä takia te ette vie tonne, kun siellä olisi ihan hyvin tilaa? Tää nyt täällä navetalla, tai täällä parvel nyt oikeastaan sit sen lajannut joutilastila näille polttopuille. Ja kun se on tuolla muuallakin vähän vähissä se tapaatila. Sen takia tässä nyt sitten vekslaillaan. Nyt on ainakin sitten nämä lavat laitettu niin täyteen, kun niihin nyt oikeastaan silleen hyvin saa. Ei tarvitse kenenkään sitäkään sitten pohtia, että kun on niin vajaita lavallisia. Taas miten meidän käytän seuraavan kanssa sitten. Elikkä vaikka se pino on nyt jo tehty, mikä siellä ulkona oli, niin tässä olisi vielä tää rankakärrillinen näitä kuivia. Tän verran pitäisi vielä tehdä näitä kuivia ja sitten on ne rankat. Varmaa, että onko nää nyt kauhean hyvää enää. 50-luvulla kaadettua puuta. Kyllähän nää jo jonkun verran huonoksi on mennyt. Naulaan reikää on ainakin ihan hirveesti ja sitten sitä, no niin kuin tuosta näkyy, että kun on ollut toi kuori, että sitä, sellaista örkkiä, mikä syö puuta. Tuolla nyt näkyy ainakin. Niin ja nämä on, no on näistä osa ollut niin kuin tuossa betonilaudutuksena tai betonilankkunakin sitten. Parhaimmat me ollaan otettu kyllä talteen. Että
ihan tosiaan ihan se kaikista parhain tavara niin on otettu kyllä talteen. Mutta ei tämä nyt ehkä välttämättä niin hyvää, mitä ehkä tuossa kuvassa sitten näkyy, niin oikeasti kuitenkaan ole. Kyllähän nämä mulla tarjolla oli, että jos olisi joku tarvinnut johonkin käyttöön, mutta ei ilmennyt sellaista, niin tehdään nyt sitten polttopuuksi. Monihan tietysti ajattelee silleenkin, että toi metsästä niiden puitten kaataminen on ekologisesti vääryyttä tai väärää. Niin hyödynnetään nyt nää, niin ei tarvitse mennä kaatamaan sieltä mettästä sitten puita polttopuuksi. Nää on kuitenkin siellä 50-luvulla jo kaadettu. Ehkä nämä nyt sitten on ekologisempaa polttaa, kun mennään nyt tänä päivänä, niin kaataa sitä varten mettästä puuta. No, itse en kyllä nyt ihan tolleen ajattele, mutta tuossa on huomannut, että sellaisiakin ajatuksia joillakuilla tuntuu olevan. Noin. Sinne meni. Tuossa mietittiin, että minkä verran me menee vuodessa polttopuuta. Niin ilmeisesti, jos nyt ei kauheasti valehdella, niin 5 tämmöistä lavallista olisi se määrä, mitä me meidän takas poltetaan, kun joku se yksi takka, missä sitä puuta tarvitsee polttaa. Niin. 5 lavallista, että tässäkin on jo reilusti toiselle vuodelle. 6 lavallista ja niin, tulee vielä lisää. 6 on tehty ja tulee vielä lisää. Täällä oli noin pari vanhaa ja sitten siellä meidän autotallissa, niin siellä, tai missä auto on, niin siellä on sitten vielä lisää polttopuuta ylivuotista. Ollaan pitkäksi aikaa taas polttopuussa. Nyt tähän jäi sitten tilaa vielä hyvin mulle mun treenipaikallekin, että no se siinä oli, että kaikista tärkeä huomioida, niin. No niin, nyt olette nähnyt, että minkälainen meillä tämä polttopuusysteemi oikein on. Tässä on siis tosiaan nyt mennyt tämä pääsiäinen tässä Lapin hommassa ja sitten tietysti mä oon treenailu ja lehmät totta kai kuten hoitaa. Nyt sitten seuraavaksi niin Timo ajaa tänne noin sen turvekärin ja sen viljakärin tuolta pihallaan, niin se on nyt tässä sitten seuraavaksi ohjelmassa. Mutta tosiaan, niin eikä tämä polttopuuhomma nyt tällä erää ole sitten tässä. Kaikki on tullut suurin piirtein esiteltyä, mitä tästä
nyt oli kerrottavaa. Palataan sitten taas toisella aiheella. Moi moi!